Tervetuloa Aitojen yli podcastin pariin. Mä oon Noora-Lotta ja täällä puhutaan elämästä sekä mennään yhdessä aitojen yli eri vieraiden kanssa. Janne, sua näkyy tosi paljon joka paikassa mediassa tällä hetkellä. Mitä sul oikeasti kuuluu? Mitä mulle oikeasti kuuluu? No kuuluu ihan hyvää, kiitos. Aika kiireistä ollut, että tietysti nyt kun erikoisjoukot tulee telkkarista ja ynnä muuta, niin se aiheuttaa tietynlaisia kiireitä, että se on kuvattu ja se on paketissa, ettei siinä mitään, mutta saa tehdä paljon töitä. Mä käyn palokunnassa aina kerran 4 päivässä. Sitten teen palomies ensihoitaja duuneja edelleen, mutta sitten mulla on mä pyöritän CrossFit-salia tuossa Keravalla ja sitten mulla on online-valmennusta ja sitten mä saan tehdä luentoja. Kiinnostaa tuommoinen työhyvinvointi ja tiimirakennus ynnä muuta, mistä mä käyn puhumassa, niin niitä saa tehdä ihan riittävästi. Niin mä oon tosi tyytyväinen. Ja nyt mä oon itse asiassa ottanut silleen, että nyt kun naama näkyy ja ihmisiä kiinnostaa, mä tiedostan sen, että jossain vaiheessa ei enää kiinnostaa ja se loppuu kuin seinään yhtä nopeasti kuin se on tullutkin, niin nyt mä käytän sen hyödyksi. Kuulostaa tosi hyvältä. Kuulostaa tommoselta, mitä haluaisi itsekin ehkä tehdä joskus. Niin, no sulla on kaikki mahdollisuudet kyllä siihen, että kyllä säkin oot sen verran kiinnostava persoona, että ihan varmasti niin kuin sunkin jutut kiinnostaa, kun mäkin seurailen niin. Olet paljon menemässä tekemässä. Joo, kyllä kaikkea tulee tehtyä, mutta nyt on vähän semmoinen aika, että ehtii vähän tekemään enemmän kaikkea. Mäkin olen itse asiassa aloittanut vähän testaamaan online-valmennusta. Joo. Se on tosi mielenkiintoinen projekti, mutta sitten taas kun pääsee takaisin treenien pariin kunnolla, niin voi olla, että sitten taas aika vähenee, mutta katsotaan. Joo, siis mäkin olen urheilu aina, kun laji on ollut vaan se erikoisjoukkosotilaan, niin että mä pystyn olemaan mahdollisimman hyvä siinä duunissa ja mä selviin ilman loukkaantumisia kaikista niistä ja se oli fyysisesti ja henkisesti aika rankka duuni ja joutui pitää niin kuin sen liikunnan kautta itsestään hyvää huolta ja ihan siitä henkisestä hyvinvoinnista. Niin sitten on huomannut, kun on siitä lähtenyt, niin silloin liikunnalla on aika iso merkitys niin kuin siihen omaan henkiseen hyvinvointiin, niin sitten on halunnut just nimenomaan tulla sen takia liikunta-alalle ja jakaa sitä tavallaan vähän niin kuin myös sen psyykkisen valmennuksen kautta ynnä muuta ja sen takia just lähtenyt tähän pyöritykseen mukaan ja sitten myös tuohon online-valmennukseen. Se on makea, kun mäkin aloitin tammikuun alussa sen, niin sit se on siisti, kun sä näet, että sä pystyt liikuttaa ihmisiä, niin kuin esimerkiksi täältä Tuusulasta käsin, niin sä pystyt liikuttaa Oulussa ihmisiä ja ne nauttii siitä liikunnasta. Okei, niin säkin oot aloittanut tänä vuonna. Mä oon tammikuussa aloittanut. Mä jotenkin ajattelin, että sä olisit tehnyt sitä pidempään. En mä oo tehnyt, tammikuussa aloitin niin kuin online-valmennuksen, mutta mä oon valmentanut pitkään. Mä oon valmentanut painonnostossa ja sitten painonnostossa mä siirryin CrossFitin pariin. CrossFittiin mä oon sit ite niin kuin urheilu ja painonnostoa siinä kyljessä kyllä varmaan 15 vuotta. Ihan silloin kun CrossFitti keksittiin, niin mä aloin silloin jo urheilemaan sitä, koska se on hyvä laji niin kuin, nimenomaan viranomaisille ja viranomaisille se on kehitettykin, että se on niin monipuolinen ja semmoinen se tukee, se on niin toiminnallinen, että se tukee just nimenomaan kaikkea sitä viranomaisammatin ergonomisuutta ja epäergonomisuutta ja muuta kaikkea. Se on tosi hyvä laji, niin mä aloin sitä tekemään ja sitten aloin valmentaa painonnostossa ja 2017 siirryin sitten CrossFitin pariin. Siitä lähtien ollut siinä valmennuksena. Joo. No niin, kuulostaa tosi hyvältä. Mutta sitten online-valmennusta mä oon tehnyt nyt vasta tammikuun alusta lähtien. Pystyykö silloin, kun on itse erikoisjoukoissa, niin harjoittelee mitään tuommoista omaa lajia vai onko ne vaan ne harjoitukset, mitä siellä tehdään? Ne on niin fyysisesti jo kovia, että ei siihen varmaan... Siellä ei niinku harjoitella oikeastaan niinku mitään lajia, muuta kuin kamppailulajit on semmoinen, että mitä siellä niinku treenataan kimpassa. Et siellä oli kerran viikossa, jos ei oltu missään reissussa tai harjoituksessa, niin kerran viikossa käytiin kamppailemassa, mutta sekin oli semmoista niinku vapaa-ottelua, Krav Maga, brasilialaista jujutsu niinku tyylistä sekoitettua. Et sit meillä välillä oli sotilaskamat päällä, kun me tehtiin sitä ja välillä ei ollut ja välillä puhtaasti harjoiteltiin
niin kuin ihan niitä lajeja. Joo. Et meillä oli erilaisia treenejä siinäkin, mutta se tosi haastava, jos saat esimerkiksi, sinne tuli paljon niin kuin eri lajin harrastajia, niin kuin huippu-urheilijoita tuli siihen, että siellä oli paljon jalkapalloilijoita, lätkän pelaajia, uimareita tuli, varsinkin siellä taistelusukeltajien puolella oli paljon. Mä harrastin nyrkkeilyä vielä, kun mä menin yksikköön, mutta mä joudun jättää sen pois aika nopeasti. Mä en vaan kerännyt käymään. Niin. Ja sit mä oon aina tykännyt itse käydä oman pään sisällä ajatuksia läpi, että minkä takia mä teen jotain. Että minkä takia mä urheilen, kun nyrkkeilyssä tietysti esimerkiksi haluat tulla mahdollisimman hyväksi ja sit sulla on jotkut kisatavoitteet tai mitä tahansa sulla on tavoitteena, niin sitten kun sulta katoo se, että sulta viedään se pohja tavallaan siitä, että sä et pysty harrastamaan jotain lajia sen takia, että sä et pääse kisoihin, eikä sun kannattaisi aloittaa esimerkiksi crossfittiä, kun sä tiedät, että sä et pääse treenaamaan sitä niin paljon kuin sä haluaisit, että sä pärjäisit kisoissa. Niin sit mä itselleni funtsin, että minkä takia mä käyn urheilemassa, niin mä ajattelin, että no tää erikoisjoukkosotilaan duuni on mun laji, että mä treenaan nyt sen takia, että esimerkiksi juoksuu, että mä jaksan tehdä sitä, sitä sotilaan duunia, mä jaksan juosta ne kamat päällä ja tälleen, niin mä otin tavallaan omassa mielessä sen mun omaksi lajiksi ja aloin treenaamaan. Siis mä ymmärrän ton tosi hyvin. Mä ymmärrän ton ajatuksen tosi hyvin. Harva kanssa ehkä pystyy ihan keskustelemaan tästä, koska mä oon nyt itse miettinyt tosi paljon sitä, että mä oon kuitenkin... En, kiitos, mustana. Mä täytä 33, mä en ole mikään ihan nuori urheilija enää. Mulla oli tässä monta vuotta loukkaantumisia taustalla, nyt mä aloin valmentaa itteeni. Joo. Ja pääsin nyt kesällä ennätyskuntoon ja tosi lähellä sitä, että olisi tehnyt semmoisia vielä, sanotaan, että tosta napsu pois, niin voisi sanoa, että olisi siellä ihan voisi taistella MM-finaalipaikoista, että olisi siellä maailmankärjessä. Ja nyt tuli sitten yhtäkkiä iso tapaturmainen loukkaantuminen ja nyt on tosi pitkää pois. Ja nyt mä oon joutunut oikeasti miettimään sitä, että miksi mä jatkan. Että on ihan hulluja hommaa, että muut mun ikäiset naiset tekee jo ihan eri asioita. Mutta kyllä se on itsellä ollut vielä niin vahva just, että kun on se, että mulla on vielä se pieni chanssi kuitenkin, että mä palaudun kuitenkin tästä, kaikki näyttää sillä lailla hyvältä. Ja on tavallaan kuitenkin aikaa, niin sitten on just sillä, että okei, että mulla on niin voimakas vielä se tietty tavoite, mitä varten mä treenaan, mutta jos mulla ei olisi sitä, niin eihän mä nyt tätä ihan muuten vaan treenaisi. Että toi on mielestäni tosi mielenkiintoista jutella ihmisten kanssa just tosta, että ei sitä jotenkin tiettyjä juttuja saa treenaa vaan huvikseen. Niin, esimerkiksi just nimenomaan tuossa vaiheessa tavallaan mä ymmärrän, että se luovuttaminen olisi silleen helppoa. Niin. No mä alan tekemään jotain muuta, mutta sitten taas jos sä hetken aikaa juttelet itsesi kanssa, niin pystyisit nähdä sen silleen, että mitä sitten vaikka mä oon vanhimmasta päästä, niin mitä jos mä näytän noille kaikille muille, että mä pystyn valmentamaan itteeni ja sitten mä vielä tämän ikäisenä voin päästä tohon tavoitteeseen, niin kuinka helvetin kova mä oon sen jälkeen. Niin sitä mä ajattelen. Sitä mä ajattelen ja just se, kyllä mä monesti on miettinyt, että olisi helppo luovuttaa, että eihän tässä olisi mitään, tiiäks? Nyt mä pystyn elämään normaalia arkea ja mä voisin jatkaa elämääni, mutta sitten... Silloin sä tekisit just sen, mikä kaikki muutkin tekee. Siis mä en pystyisi edes varmaan puhumaan aitajuoksusta enää myöhemmin. mä luulen, että mulla jäisi siitä ikuisesti semmoinen, että mä en halua puhua siitä, että mä en jotenkin ikin ihan saavuttanut sitä potentiaalia, mitä mä ajattelin. Ja varsinkaan, jos mä en yrittänyt ihan loppuun asti, kun mulla on vielä mahdollisuus siihen, niin se ahdistus kasvaa niin suureksi siitä ajatuksesta, että mun on pakko jatkaa. Joo. Kuinka helvetin hyvältä se onnistuminen sit tuntuu kaiken sen jälkeen, että sit, kun sä oot jatkanut. Siis tai sitten vaikka se epäonnistuisitkin, niin mitä sitten? No nimenomaan, sä oot tehnyt kaikkea. Se sit voi olla hymyssuin sen jälkeen, että mä ainakin tein kaikkeni. Jep, just näin. Ja mulla oli viime syksynäkin itse asiassa, kun mulla oli sit taas eri jutuista oli syntynyt loukkaantumisia, oli monta vuotta jo ja ei ollut vähän jo se olo silloin, että onko tässä järkeä. Ja sitten ajateltiin, että no nyt mun pitää tehdä sit tosi iso muutos mun elämään, jos mä aion jatkaa. Ja sitten päädyttiin, että mä alan valmentaa itseäni puolison avustuksella. Ja silloin myös ajattelin, että mitä sitten vaikka tämä epäonnistuisi. Että jotenkin pitää päästä yli sen, tai ihmisille ehkä tulee tosi helposti semmoinen häpeä tunne siitä epäonnistumisesta. Mä näen se kyllä tosi eri tavalla, että se, että sä epäonnistuisit on kertonut siitä, että sä oot myös yrittänyt ehkä jotain erilaista. Et mun mielestä se on semmoinen isoin ehkä haastekin monille ihmisille, että pelätään sitä epäonnistumista ja sen takia pelätään ehkä yrittää. Joo.
Ja se on mulle monesti myös tosi triggeröivää välillä, kun juttelee ihmisten kanssa, kun haluaisi niin paljon saada ihmiset niin kuin ymmärtää ton asian. Ja sitten kun näkee, että toiset jättää ehkä tekemät jotain omia unelmia tai yrittämästä just sen epäonnistumisen pelon takia. No noista mä käyn just itse asiassa luennoimassa aika paljon, kun no ehkä just ihmiset, ketä ei niinku paljon teekään asioita, niin ne pelkää ehkä niinku eniten sitä epäonnistumista. Sitten taas niinku, no urheilijat, niin tehän nyt joudutte, teillähän tuotetaan niinku pettymyksiä niinku sieltä junnuajoista lähtien. Tehän hävitte jatkuvasti niinku kisoissa ja ei ole semmoista. Yleensähän ne junnut, ketä niinku voittaa silloin junnuaikana, niin ei jatkaa enää. Ne ei jatka enää. Se on just ne, että sit ne yleensä ne fudiskentän laidalla seisovat vanhemmat tai sitten lätkäkaukalon ulkopuolella kiljuvat vanhemmat, ne on yleensä just niitä, kenen niinku poika menestyy, mutta sitten se poika niinku, sit kun se ensimmäisen kerran sille tuotetaan tappioita tai niinku, se hävii jossain, niin sen jälkeen niin lyödään hanskat tiskiin ja lopetetaan, mutta sitten ne, ketä on oppinut siihen, että niitä tulee jatkuvasti niitä niin kuin pettymyksiä, niin sit ne on niin kuin tottunut siihen, että vaan jatketaan koko ajan. Ja sitten ne on niitä, ketkä niin kuin sit myöhemmän iällä menestyy oikeasti urheilussa. Ja sama juttu, meillähän niin kuin erikoisjoukoissa tuotettiin pettymyksiä ihan sieltä koulutusajoilta lähtien ja me halutaan tehdä virheitä ja me haettiin virheitä koko ajan just sen takia, että jos meillä oli itse asiassa semmoinen niin kuin lessons learned -käytäntökin, että kun me tehdään joku virhe tai tapahtuu joku epäonnistuminen meidän harjoituksissa tai operaatioissa, niin me kirjataan ne aina ylös. Se on niin kuin, koska meillä on semmoinen niin kuin sloganikin, että on hyväksyttävää tehdä virheitä, mutta tyhmyyttä toistaa niitä. Niin sit kun sä oot tehnyt sen virheen ja sit jos et sä ole kirjoittanut sitä ylös ja sä et muista sitä, kun sä lähdet tekemään sitä asiaa uudestaan, ja sitten jos se virhe tapahtuu uudestaan ja esimerkiksi joku kuolee sen takia, niin pystyt sä elämään enää sen asian kanssa. Niin sen takia meillä oli tuommoinen niin kuin lessons learned -käytäntö, että kaikista epäonnistumista ja virheistä ne kirjataan ylös ja niistä opitaan ja mennään eteenpäin. Ja sen takia meistä tulee niin kuin parempi tiimi ja parempi työyhteisö ja meistä tulee koko ajan parempia niin kuin yksilöinäkin, niin se on tärkeää. Se on tärkeää epäonnistua. Siis toi olisi aika hyvä käytäntö myös siis urheilussakin. Meillä ei nyt, niin kuin puhuttiin aiemmin, että meillä ei ole kyse elämästä ja kuolemasta, mutta silti just se ehkä viime syksyn se ajatus mullakin oli se, että nyt musta tuntuu, tai tuntui silloin, että me ollaan kaaduttu niin monta kertaa vähän niin kuin samoihin juttuihin ja sitten osittain ei ole voinut itse niihin vaikuttaa, koska ei ole, tai kun siinä on aina ollut joku tiimi ympärillä ja sitten alkoi tulee kuitenkin jo omaa kokemusta. Niin sitten mulla tuli, silloin me oltiin siinä pisteessä, että me ajateltiin, että puolison kanssa, että jos vielä kerran tulisi se, että johonkin samaa juttua vielä niin kuin kompastuisi, niin sitten ajattelin, että sitten ei pystyisi enää niin kuin jotenkin, että sit se olisi jotenkin liian kova pala ja sitten olisi turha jatkaa ja sen takia sit se potki meitä just tekee tämän muutoksen, että nyt on tehtävä iso suunnanmuutos tai sitten pitää lopettaa, että ei ole järkeä sitten enää niin kuin uhrata tähän koko elämääsi ja toistenkin ihmisen elämää siihen, koska sitten tuo urheilukin vaatii kuitenkin perheeltä sen, että siihen panostaa niin kuin myös niin kuin puoliso ja osa lähipiiristäkin. Mutta toihan ihan sama yrittämisessä. Niin. Se, että jos sä oot jossain isossa firmassa tai organisaatiossa ja sä tiedät, miten homma tehdään ja osaat oman duunis helvetin hyvin ja sit sä kompastut koko ajan siihen, että niin samoin virheitä tehdään jatkuvasti siis ja sit sulle tulee semmoinen fiilis, että mä pystyisin tehdä tätä paremmin. Niin miksi sä lähdet tekemään sitä? Osaan kuvitella, tiedän tuntee. Toi tuli mieleen tosta, että nyt kun just itse puhuu näistä, että täytyy joskus lopettaa ja tulee näitä mieleen, että koska lopettaa ja näin, niin millainen se menee erikoisjoukoissa? Sanoiko siellä sitten vaan joku sitten, että nyt, vai onko siellä on joku ikäraja? Siis meillä oli ikäraja. Meillä oli 5 vuoden sopimuksia ja me pystyttiin uusiin ne 3 kertaa ne 5 vuoden sopimukset. Joo. Eli 15 vuotta maksimi, mitä voi olla. Se on siinä operaattoritehtävässä, eli erikoisjoukko sotilaan hommassa. Ja sen jälkeen sun pitää alkaa miettiä, että mitä sä teet isona. Ja aika moni jatkaa myös yksikössä, mutta aika monelle tulee semmoinen, että se on ollut esimerkiksi mulle. Että mä koin, että mä en ole kouluttaja. Niin kuin vielä siinä vaiheessa, kun mä lähdin erikoisjoukosta, mä koin, että mä en ole niin kuin,
mä en halua semmoisia niin kuin johtotehtäviä tai sitten koulutustehtäviä, että mulla on annettavaa vielä niin sanotusti kentällä. Ja mä olin 33 silloin ja joo, mä rakastin sitä mun ammattia, mä tykkäsin siitä tosi paljon. Mulle se oli semmoinen niin tietynlainen merkityksellisyyden tunne siihen tekemiseen, niin mulle on tosi tärkeä. Ja sit, kun hymyilet joka päivä, kun sä lähdet töihin, niin sä tiedät, että sä elät niinku sitä omaa unelmaa. Ja onhan se on jokaisen miehen unelma-ammatti, missä helikopterit lentää, että pystyt paukkuun, niin sit se on silleen, että mut sit me oltiin paljon pois, me käytiin operaatioissa ja käytiin harjoituksissa ja sit mulle tuli semmoinen ähky, että kun kuitenkin kotona on vaimo ja lapsi, niin sit on silleen, että mun on niinku pakko olla niinku enemmän kotona, mä haluan olla kotona enemmän. Joo. Niin mä tein sen päätöksen, että mun on pakko päästä tästä niinku sotilasduuneista pois. Mutta joo, mä tein sen päätöksen, että mä lähden siitä. Mutta sitten mulla oli tosi vaikea se päätöksenteko sen takia, että mä olin parikymppisenä alkanut tekemään sitä duunia. Ja mä en ollut niinku jatko-opiskelua, että mä olin lukiopohjalla. Okay. Mulla ei ole mitään koulutusta. Niin sitten kun CV:ssä lukee, että mä osaan hyppää laskuvarjoja, sukeltaa ja ampuu, niin sitten me hakee jostain siviiliduuneista. Tai siviili. Niin. Eli sä oot kouluttautunut vasta. Sit sä oot kuitenkin elänyt niinku unelmaas koko ajan. Mä pystyn samaistumaan tuohon. Mä oon kyllä kouluttautunut, mutta mä en ole tehnyt elämässäni mitään muuta käytännössä kuin yleisurheilua. Mulla oli tosi vaikeaa. Sittenhän mä hain yksityiselle puolelle tekee yksityisturvallisuusalaa, semmoiseen yhteen firmaan, mikä teki vaativaa turvallisuuspalvelua. Joo. Niin sitten mun taustan takia niin mä päädyin sitten tekemään rahankuljetuksia Afrikassa ja tuommoisia henkilösuojaustehtäviä. Ja sitten viimeisin mä olin 9 kuukautta Suomen suurlähetystössä Kabulissa, Afganistanissa taas. Mutta sitten kun sä havahdut siihen, että sä oot lähtenyt erikoisjoukoista sotilasammatista pois, siviiliduuni ja sitten sä löydät itse taas Afganistanista ase kädessä, mutta sulla on siviilivaatteet päällä, niin sit tää ei mennyt ihan putkeen tää mun Mutta on niin vaikea, että mä voin kuvitella kun sitä väkisinkin, vaikka just itse haluaisi vielä, että pääsee siinä huipulle ja se on niinku se tavoite, mutta tiedostaa samaan aikaan, että jossain vaiheessa tai nyt ollaan kuitenkin lähempään sitä, että ura loppuu, kun se alkaa, niin sitten just toi, että sun pitää tavallaan pitäisi päästää tästä identiteetistä irti, kun oot elänyt unelmaas. Joo. Ja sitten varmaan sen jälkeen just mä itsekin uskallan väittää, että mä hakeudun johonkin vähän sellaiseen, että mä yritän hakea varmaan se samaa fiilistä jostain muualta. Joo. Ennen kuin sit jotenkin ehkä sit löytää sen, että mitä oikeasti haluaa. No sitten tietenkin mulla on itsellä se vielä sit tässä, että kun on naispuolinen, niin sitten just taas se perheasiat onkin sit kans vähän mutkikkaampi, koska sit mä oon just siinä iässä, että sit tuleekin nämä perheasiat kyseeseen ja näin, että mulla on tosi paljon itsellä tämmöisiä kysymyksiä kans siihen, että sit kun lopettaa tämän ja on 8-vuotiaana aloittanut urheilemaan ja sit pitäisi yhtäkkiä ehkä 35-vuotiaana ollakin sillä, että mitäs sitten? Niin. Ja sitten pitäisi tehdä tommosia kuitenkin vielä muitakin isoja elämänratkaisuja, niin se on varmaan aika mielenkiintoinen vaihe. Varmaan kyllä joutuu tekemään isoja päätöksiä tuossa vaiheessa, kun ja sitten kaikki tulee samaan aikaan. Niin, kaikki tulee samaan aikaan ja sitten Mutta sitten mä tietyllä tavalla luotan myös kohtaloon. Mä oon oikeastaan just tuon sotilasduunin takia, kun itse käynyt sitä mindgamea jatkuvasti kaikissa asioissa, niin sitten mä oon miettinyt myös sitä, että sen takia mä en ole esimerkiksi osannut koskaan pelätä mitään. Niin kuin noissa töissä, että mä oon ajatellut, että jos se tapahtuu, niin sitten se tapahtuu. Niin. Että se on ollut, kaikella on tarkoituksensa, mutta sitten myös just tommosissa tietynlaisissa joutuu tekemään jotain isoja päätöksiä tai jotain vastaavaa, niin sitten ajattelee, että se tapahtuu, mikä tapahtuu. Siis. Ja jos esimerkiksi tulee jos tulee lapsia tai jotain vastaavaa, niin se on tarkoitettu tähän kohtaan, että sen on kuulunut tulla ja sitten vaan muut asiat kyllä hoituu siinä. Se on hyvä, että joku välillä muistuttaa tuosta, kun mä oon siis tatuoinut mun reiteen sanan maktub ja se tarkoittaa it's written, niin on kirjoitettu. Niin. Et sit just vähän, että se muistuttaisi mua näissä hetkissä ja muissakin hetkissä on just sillä, että ei liikaa yrittäisi kontrolloida ja miettiä sitä, koska just, että ja se on monissa asioissa huomannut, että sä et voi oikein suunnitella tulevaa. Tai kun suunnittelee liikaa, niin ne suunnitelmat muuttuu todennäköisesti aika monta kertaa. Joo. Ja tiiäks, ihan nytkin mä elän sellaista elämänvaihetta, että
mä olin ihan erilainen suunnitellut tämän vaiheen. Mä ajattelin, että mä oon nyt leirillä valmistautumassa kohti ensi vuoden EM-kisoja ja nyt olikin sit leikkaus takana ja yrittääkin nyt päästä takaisin hölkkäämään. Niin. Mutta toi on kans mitä mä oon yrittänyt muistuttaa itselleni, mutta sit se aina välillä unohtuu. Se on hyvä, niin se että joku aina välillä helposti, mutta sit se on, mä oon vaan huomannut, että aina sit kun jotain asioita tapahtuu, mitä ei ole niinku itse suunnitellut, niin sit se pakottaa taas itse ajattelemaan, että miten mä otan tästä kaiken hyödyn irti. On ja ne on niin kuin monesti niitä hetkiä, mitkä myös sitten saattaa olla oikeasti niitä, mitkä muuttaa sen suunnan parempaa. Ja sä joudut oikeasti niin kuin miettimään niissä hetkissä, että mitä nyt. Ja ne saattaakin muuttaa se koko suunnan niin kuin positiiviseen, vaikka ehkä ajattelee, että miksi näin nyt niin kuin tapahtui ja tämä ei ollut se, mitä mä halusin. Mutta et jotenkin yrittää aina ajatella, että ehkä tämä on nyt se, mitä mä tarvin tässä hetkessä. Niin, ja sitten kumpikin meistä kamppailee myös sen asian takia, kun koetaan luoda tietynlaista henkilöbrändiä ihan niin kuin sen takia, että on somet ja on sitten omat online-valmennukset ja sitten miettii sitä, että miten mä erotun joukosta ja mitä mun pitäisi tehdä toisella tavalla kuin muut, niin just nuo asiat, mitä jos ottaa vaikka ton, että jos tulisikin lapsi ja tietyssä vaiheessa, niin sehän on vaan niinku mahdollisuus. Niin. Siis tavallaan, kuinka monta online-valmentajaa tuolla on, ketä on niinku huippu-urheilija, ketä on esimerkiksi äiti ja sitten haluaa näyttää sen, että kuinka mä palaudun siitä raskaudusta tai mitään muuta, niin se on heti semmoinen kiinnostava kulma, että ei jumalauta, tähän valmennukseenhan mä menen. Niin, totta. Niin, se on kyllä niinku, just kun miettii, että miten mä otan niinku kaikesta tommosesta sen niinku parhaan muutoksesta, niin mä otan sen, että tällähän mä pystyn erottautumaan kaikista muista. Niin. Joo. Se on aina kun itselle on jotain tapahtunut tai sit just kun hypännyt tähän mukaan tai sit tuli just erikoisjoukot esimerkiksi, niin mähän kävin niinku sitäkin. Mä oon ollut duunissa, missä mä joudun salaa kaiken. Mä joudun jopa niinku omalta perheeltä salaamaan mahdollisimman pitkään sen, että mä oon lähdössä Afganistaniin tai mihin tahansa operaatioon. Ja mä en tehnyt sitä koskaan, mä aina kerroin niin kuin ei mä olla muuten lähes Afganistaniin puolen vuoden päästä, tätä ei saa kertoa. Ja sitten totta kai mä kerron niin kuin omalle vaimolle, että se pystyy niin kuin ajatus niin kuin valmistautua siihen. Pystyykö joku olemaan kertomat omalla puolisolla? No niin, sitä mäkin ajattelin. No ilmeisesti on ihmisiä, ketä pystyy, mutta eihän mä sitten niin kuin kertonut muille sukulaisille ja muille, että mä oon lähdössä ja sitten en mä tuolla huudellut, niin kuin, että mitä mä teen niin kuin oikeasti työksi. Mä sanoin, että mä oon puolustusvoimissa sukeltaja ja se niin kuin yleensä mä päätin keskustelun niin kuin siihen. Ja, että en mä kertonut, että mä oon erikoisjoukossa töissä ja mitä mä teen siellä ja tällaista, että se joutui niin kuin, eikä me ei saanut olla somea tai mitään. Me oltiin niin kuin eri nimillä somessa, ketä oli somessa. Ja nyt sä oot yhtäkkiä valtakunnan julkis. Joo, ja sitten kun se tulee niin kuin yhdellä päätöksellä, että lähdet sä tekemään erikoisjoukot-sarjaa. Sitten me jouduttiin kamppailemaan sen takia, että okei, nyt me tullaan omalla naamalla julkisuuteen, omalla nimellä ja kerrotaan, mitä me ollaan tehty. Ja sitten se, että viekö mä niinku kaiken pohjan niiltä vanhoilta työkavereilta, kenen kanssa mä oon niinku tehnyt sitä duunia ja ketä elää edelleen sitä tavallaan. Miksi sä pelkäsit, että sä veisit pohjan siltä? No sillä, että jos mä tuun niinku julkisuuteen huonossa valossa, niin näytän sen. Sitä kävin niin itse päässä, että onko tämä hyvä juttu, että ostaako ihmiset tämän erikoisjoukot sarjaa ja näkeekö meidät niin vaan niin sanotusti kyrpinä tämmöisiä simputtajakouluttajina vai tajuuks ne sen, että me halutaan vaan niin kaivaa ihmisistä niitä parhaita ominaisuuksia esille sillä, että me aiheutetaan vähän kuria olosuhteet niille ja viedään niiden henkistä ja fyysistä sietokyvyn rajaa vähän pidemmälle, niin sitten se totta kai sitä puntaroi koko ajan ja just sitä julkisuuskuvaa, mikä itse saa sit siitä ja mikä yksikkö saa siitä ja kaikki, mutta sitten mä ajattelin, että no fuck it, mitä sitten? Ei pelkää epäonnistua. Niin, että mä otan kaiken hyödyn irti, että sitten mä just mietin sitä, että nyt tää on mahdollisuus luoda henkilöbrändi ja Suomessa ei ole kauheasti niin kuin erikoisjoukkosotilaita tuolla vielä niin kuin esillä. Ja ketä on niinku palomiehiä ja tälleen näin, että tuossa on paljon mahdollisuuksia sitten tehdä niinku oikeastaan mitä vaan ja mä mietin just kaikkia luentoja ja urheilua ja että se tekee hyvää just salille ja salin niinku tolle
näkyvyydelle ja kaikelle. Mä ajattelin, että no me sytetään save, ei ole huonoa julkisuutta. Mutta oliko se vaikea lähteä siihen ohjelmaan kouluttajaksi tavallaan ehkä mä haistan siitä näkökulmasta, kun olen tehnyt sitä oikeaa työtä joskus, niin tuntuuko se jotenkin sillä lailla, että tavallaan ettei se tunnu jotenkin liian tylsältä tai tiedätkö, että saako siihen sen oikeasti sama fiiliksen, oliko siinä niinku mitään sellaista, että tavallaan kun meetkin tekee sitä vähän tommosen viihteellisenä, kun sä oot tehnyt joskus ihan tosissaan. Joo, siis sehän on niinku, sehän on kuitenkin viihdettä, mitä siinä tehdään. Mutta sitten se, että me kyllä niinku uppoudutaan kouluttajina siihen kouluttajarooliin tavallaan ja me halutaan viedä sitä ihmisten niinku psyykettä ja tätä, niinku, tai koetella sitä. Ja sitten just kaikki toi, että me ei vaan niinku olla siellä kiduttamassa ihmisiä tai simputtamassa, vaan mä aina siellä niinku kuvauksissa mä haluan perustella asiat, minkä takia niitä tehdään. Ja kaikilla tehtävillä pitää olla joku linkki sinne erikoisjoukkoihin, että minkä takia sitä erikoisjoukoista tehtiin ja minkä takia siihen treenattiin ja mitä sillä haetaan niin sillä kaikella kurjuudella, niin mitä sillä haetaan. Niin mä oon halunnut aina perustella sen nimenomaan niille kokelaille, että niillekin niin kuin, nekin ymmärtää, että minkä takia sitä tehdään, niin sitten niillä on enemmän motivaatio tehdä sitä. Ja sitten myös niille katsojille meidän pitää perustella se, että minkä takia jotain asioita tapahtuu. Et sen takia mä en ole henkilökohtaisesti lähtenyt siihen, että siellä vaan niinku tehdään jotain, että se näyttää siistiltä, vaan sitten aina miettinyt sitä erikoisjoukkokulmaa siihen, että miten tämä linkittyy niinku sinne oikeisiin erikoisjoukkoihin ja näin. Niin siinä mielessä meillä on kyllä mennyt hyvin tuon tuotantoyhtiön kanssa, että ne niinku, meillä on hyvä synergia ja me pystytään niinku juttelemaan noista asioista. Ja ei tehdä niinku ihan puhtaasti viihde edellä. Mua kiinnostaisi itse, että onko teillä niinku jotain tai onko sulla jotain keinoja just, että jos on vaikka tommonen tehtävä tai joku tilanne, missä oikeasti pelottaa, että miten sen pelon voi voittaa? Onko jotain tekniikoja? No totta kai se, että sä niinku koettelet sitä sun resilienssikykyä koko ajan. Sä teet asioita, mitkä tuntuu epämukavalta ja sit sä koitat. En mä nyt sano, että niinku joka päivä pitäisi koittaa tai mennä sinne epämukavuusalueelle, mutta se, että sä et niinku ainakaan luovuta asioissa jatkuvasti tai jätä asioita tekemättä, mikä niinku jännittää. Tai kyllä mä niinku sanon, että mua jännittää ihan helvetisti. Mä en ole mikään puhuja. Et mä oon kuitenkin niinku sotilas ja palomies. Ja sit kun mulle tarjoutuu mahdollisuus tehdä joku puhujakeikka, niin tää on taas jotain uutta. Niin. Et mä haluan tehdä tämän, koska tää on uutta ja mua jännittää ihan helvetisti ja sit kun mä menen tekemään sen, niin se koko ajan helpottuu. Ja sit kun sä teet tommosia pieniä asioita jatkuvasti sun elämässä niin kuin vuosien ajan, niin sä koettelet sitä sun resilienssikykyä ja se kyky madaltuu koko ajan ja se pelko niin kuin ihan kaikessa madaltuu. Joo, ja erikoisjoukko-uralla sitä nyt tietysti operaatioissa muualla sitä pelkoa niin kuin koetellaan, mutta sitä koetellaan muutenkin, just kaikki laskuvarjohyppäämiset ja kaikki. Mulla on korkeapalkkakammo ollut joskus ja sit kun sä joudut tekemään duudispuolesta laskuvarjohyppäämistä, niin sit se on joka kerta siinä niin lentokoneen ovelle, että hyi. Mua jotenkin jännittää, kun puhutaan tästä. Tää on jotenkin niin luonnotonta hyppää liikkuvasta lentokoneesta pihalle, että hyi saatana, että mut sit vaan sä vaan niin meet ja teet. Niin sit se, niin se kynnys madaltuu koko ajan. Ja sit mä oon semmoisia sykkejä nousee nyt, kun ajatellaan. Sit mä oon just noin luennoillakin ihmisille koitan sanoa sitä, että kun se on niinku tavallaan se pelkääminen ja se yrittämisen kynnys tai se pelko siihen epäonnistumiseen on niinku turhaa, että kun pelko on sitä, että sä pelkäät jotain, mitä ei ole vielä edes tapahtunut. Että sitähän se niinku pelko on, että sä pelkäät jotain asiaa, mitä ei olisi vielä tapahtunut ja sit se niinku sitten kun sä lähdet tekemään sitä asiaa, niin sit sä huomaatkin, että tämähän on itse asiassa ihan siistiä, että mä onnistunkin tässä ja sit se niinku madaltaa sitä. Mut sitten niissä paikoissa, missä niinku pelkää älyttömästi tai menee niinku lamaantuu tai menee shokkiin tai jotain vastaavaa, niin nehän on sit niinku niitä, että ei mulla ole mitään muuta ohjetta siihen, kun nehän ihmiset karsiutuu esimerkiksi erikoisjoukkopääsykokeessa jo pois. Ketä niin kuin menee shokkiin tai lamaantuu jossain tilanteessa, niin nehän niin kuin lähtee sitten ihan televisio-ohjelmaan. Mutta se, että
se, että kun totta kai ihmisiä niinku, esimerkiksi joku ampumatilanne tai tilanteet, mitä meillä on ollut operaatioissa, niin jos sä niinku, niissä pystyt rauhoittamaan mielen silleen, että sä niinku, vaan hetken aikaa otat itsellesi, hengität ja mietit, mitä sä tulet tekemään seuraavaksi. Niin, pitää se kontrolli jotenkin siinä niin, pitää se kontrolli niinku itsellä, että sä et mene niinku siihen paniikkiin ja vaikka olisi kuinka paska tilanne, niin se jo aina on niinku aikaa 4 sekuntia hengittää ja miettiä, mitä tapahtuu seuraavaksi. Et just se, että me sanottiin sitä taktiseksi hengittämiseksi, mutta se on ihan sama kuin joogassa tai meditaatiossa tai missä tahansa, että sä otat itselle sen hetken aikaa, että sä vedät happea, niin se on niinku ihan tutkittu, että sä saat rauhoitettua sun mieltä ja sun psyke madaltuu ja en mä tiedä, pitääkö se paikkansa, mutta jossain sanotaan, että niinku testosteronitasotkin voi nousta, kun sä teet niinku tarpeeksi usein ja vastaavaa, mutta se on niinku tapa rauhoittaa ja ei mun mielestä mitään muuta tapaa ole noissa tilanteissa kuin se, että sä otat itselle sen ajan ja niinku hengität ja rauhoitat. Et se on niinku, kun näkee paljon ambulanssissakin näkee, että kun on niinku palomies ensihoitaja ammatilta, niin sit kun on niinku paniikkikohtauksia ihmisillä, niin se ei ole mitään muuta kuin, että sä pääset sit paniikkikohtauksistakin eroon sillä, että sä vaan niinku keskityt siihen hengittämiseen ja rauhoittumiseen. Mietit asioita, mikä tulee tai tekee niinku sulle paremman mielen tai sä pääset rauhoittumaan jonkun ajatusten kanssa tai vastaavaa. Onkohan tossa niinku sillä, että kun puhutaan oikeasti vaikka niinku nyt niistä, ketkä on päässyt erikoisjoukkoihin tai yleisestikin, kenellä on niinku se mielen resilienssi tosi vahva, niin mä mietin, että onko se sitten kuitenkin jollain tapaa myös sisäsyntystä. Multakin paljon kysytään, mä koen, että mä en sano, että mun vahvuus urheilijana on se, että sit kun on kilpailutilanne ja sit kun on se hetki, että on do or die, niin silloin mä oon yleensä itse parhaimmillaan. Ja sitten yksi kilpakumppanikin kysyi, että mitä sä niinku teet siinä. Sitten mä oon siellä, että en mä oikein tiedä, että tää on ollut vähän niinku aina mulla tällainen. Niin sitten mä mietin, että onko se sitten tietyllä tapaa, että pystyykö niinku kaikki edes sit ihan niinku opettelemaan sitä niin, että pystyisi oikeasti pärjäämään vaikka jossain tollaisessa, mitä säkin oot tehnyt? On se tietyllä tavalla synnynnäistä, mutta kyllä mä myös näkisin just sen niinku kasvatuksellisenkin puolen siinä, että millaisessa ympäristössä olet kasvanut ja miten sulla on opetettu asioita, mitkä on sun arvot ja just se, että ihmiset, kenelle ei ole tuotettu niitä pettymyksiä, ketä ei ole joutunut niinku käsittelee asioita ja nousee aina sieltä uudestaan ja ihan niinku pienestä asioista lähtien, että oot sä saanut kaupassa sen tikkarin vai et sä ole saanut sitä, niin sit se, että sä oot joutunut niinku koko elämässä käsittelemään jotain asioita, niin se auttaa sua tai se opettaa sua jatkuvasti siihen ja sitten mun mielestä just sen takia urheilu on hyvä, että kun siellä tuotetaan niitä pettymyksiä. Niin kuin ihan junioritasolla tai se, että kun sä meet pikkuskidinä johonkin harrastukseen, niin jos et sä heti onnistu siinä, niin sä joudut tekemään asioita uudestaan ja sä joudut käsittelemään pettymystä. Niinpä. Kyllä se tavallaan on niinku synnynnäistä myös, mutta niin, mikä on just synnynnäistä, mikä siitä on vaan niinku tavallaan sitä historiaa tuotosta. Se on ehkä vähän vaikeaa. Niinku toi on vähän sama kuin puhutaan lahjakkuudesta. Niin, mua ärsyttää. Mä oon esimerkiksi niinku mä oon ollut tatuointiartisti aikaisemmalta niinku ammatiltaan. Mä oon tehnyt, mulla on ollut studio ja muuta. Ja sit kun varsinkin niinku taiteen parissa, niin ihmiset puhuu siitä, että miten sä oot niinku lahjakas tai miten sä oot niin hyvä piirtäjä, mistä sä oot saanut ton lahjan. Mä oon tehnyt sitä koko elämän. Ei ole mun henkilökohtainen mielipide, mä oon keskustellut tästä aika paljon. Ja mä oon sanonut, että lahjakkuutta ei ole niinku olemassa. Sitä ei vaan niinku ole olemassa. Et ne ihmiset, ja mun mielestä se on niinku väheksyntää niitä ihmisiä kohtaan, kenen niinku sanotaan, että sä oot lahjakas jossain, että sä oot saanut jostain sen lahjan, että sä oot esimerkiksi hyvä juokseen. Niin sitä väheksytään sitä sun treenimäärää ja sitä kuinka paljon sä oot panostanut siihen sun koko elämässä. Ja se, että sä oot niinku, ne ihmiset, ketä sanotaan, että on niinku lahjakkaita, niin saattaa olla, että ne on esimerkiksi omien vanhempien kanssa käynyt yleisurheilukisoissa ja ne on nähnyt ja kokenut ja
haistanut sitä fiilistä koko ajan. Ne oppii niin kuin sillä näkemällä ja kuulemalla jo sitä asiaa. Ja sitten kun ne alkaa harrastaa, niin totta kai ne on niin kuin jo perillä. Niin, ja niin saattaa olla hyvä juoksu niin kuin juoksutekniikka sen takia, että ne on nähnyt sitä niin paljon. Niin, hauskaa, että toi tuli tää puheeksi, koska mä oon puhunut tästä aika paljon, kun vaikka Mondo Duplantis on tämmöinen yleisurheilun nyt ehkä niinku yksi älyttömimmistä lahjakkuuksista, mutta sitten kun sä alat kuuntelemaan hänen historiaa, hänen molemmat vanhemmat on entisiä huippu-urheilijoita ja sitten tarina menee, että kun hän on tyyli heti kun hän on oppinut kävelemään, niin siinä on tehty joku seiväspati ja siinä takapihalle alkanut heti tavallaan tekee sitä asiaa. Ja huippu-urheilijan vanhemmat ja valmentajat tietää varmaan hyvin pienestä asti, että okei, että kun laitetaan poika leikkimään tämmöisiä pyrähdyksiä, vaikka niin se kehittää nopeutta. Ja tiedätkö, että siellä on tavallaan tiedetty ehkä jo mitä tehdään ja silloin susta tulee tämmöinen NS-huippulahjakkuus, mutta se on todellisuudessa se on niin kuin syntymästä asti lähdetty tekemään sitä työtä kohti sitä. On. Et tavallaan siinä käy myös vähän tuurikin, että ketä myös löytää sen, kenellä on oikea ympäristö just toteuttaa sitä ja on se tukiverkosto, joka ehkä niin kuin lapsena jo tavallaan nostaa sut siinä oikeaan suuntaan. Mä oon samaa mieltä siis, että joku ihminen ei ole oikeasti lahjakkaampi kuin toinen, vaan se on se niin kuin historiatuotos. Just nimenomaan. Ja sitten yhdenkin henkilön kanssa keskustelin tästä aiheesta, niin kun meni tunteisiin jopa se, että no onhan saatana lahjakkuutta, että onko se Beethoven vai mikä tahansa oli, että hänellä oli niin kuin absoluuttinen sävelkorva ja tälleen näin, mutta kun hänenkin historiaa katsoo, niin äiti soittanut pianoa ja isä tehnyt sitä ja se on niin kuin sieltä lapsesta asti, niin kuin sieltä vatsasta asti, kun se lapsi kuulee niin kuin sen oman äidinkin äänen, niin totta kai se kuulee sen pimputuksenkin siinä vieressä ja se oppii koko ajan sitä ja sitten kun se tulee pihalle, niin se elää ja hengittää sitä koko ajan sitä musiikkia ja siinä vaiheessa kun se itse oppii painamaan sitä, niin se tietää jo, että tosta kun mä painan, niin tosta tapahtuu ja sen takia se on niin kuin hyvä jo siinä valmiiksi. Siksi mä oon ajatellut, että joskus jos mulla tulee lapsi, niin mä tiedän, että millaisia pyrähdyksiä mä lähden jo tekemään. Samaa suunnitellut tän jo valmiiksi. Joo, mutta just se, että kun itsekin ärsytti toi, että mistä sä oot saanut niin tuon piirtämisen lahjan, niin en mä oon jumalauta sitä saanut, että kun muut meni junnuna johonkin harrastukseen pelaa lätkää tai jotain, niin mä oon mennyt piirtämään. Mä oon käynyt taidekouluun niin siinä melkein parikymppiseen asti niin erinäköisiä ja käynyt piirtämässä ja käyttänyt siihen aika paljon tunteja aikaa. Niin se ei vaan niin tuu itsestään. Jep. Piti vielä palata tuohon, just kun puhuttiin siitä henkisestä lujuudesta, kun mä itse sanoin sitä, että mä koen, että mä oon ollut parhaimmillani aina niissä tilanteissa, kun mä ajattelen, että nyt on niinku se niinku semmoinen do or die, ja sitten mä koen, että siinä hetkessä vielä saa semmoisen tosi, niinku, että kun mä tunnen, että sydän niinku pamppailee ja vähän niinku pelottaa, mutta siinä vaiheessa mä yritän ajatella itselleni tai sanoa itselleni, että okei, että nyt tää on nyt se hetki, kun mä oon oikeasti valmis. Yleensä silloin, kun tunnet, että ei ole, niin mä tiedän, että suoritus tulee olemaan tosi keskikertainen, mutta siinä vaiheessa, kun on niinku se, että tuntuu, että niinku jalat lähtee alta ja on semmoinen, kun mä saan heti sen jotenkin se tuntee ja tämän niinku tuntumaan, niin siinä vaiheessa yleensä on mun mielestä helpompi just saada itse siihen semmoiseen niinku tietynlaiseen zoneen ja ajatella, että nyt pää tyhjänä ja katsotaan maaliset, miten käy, että nyt vaan niinku rohkeasti juoksee päin aitoja. Tavallaan, että meidänkin laji on semmoinen niinku rohkeuslaji, että meidän pitäisi periaatteessa pystyä juoksemaan täysillä päin aitoja ja siinä on aina se riski, että voi kaatua ja voi katkea eturistisidä. Ja siitä piti vielä palata siihen, että kun puhuttiin siitä, että miten se menneisyys vaikuttaa, niin mä oon itse asiassa aina ajatellut sitä, tai mä oon ottanut siitä semmoisen tosi positiivisen mieleyhtymä itselleni, kun silloin kun mä oon ollut itse lapsi, me oltiin tosi pahassa hirvikolarissa, jos mun äiti vammautui pysyvästi ja oli silloin alkuun, hän oli tietenkin niin kuin monta vuotta pois kotoa ja hän sai vakava aivovamma siitä. Ja mä uskon, että se on ollut itse asiassa mulla sellainen, mä oon vielä meidän perheen lapsista vanhin ja piti ottaa jo sit tosi nuorena semmoinen aika isokin vastuu muistaa, mutta ennen kaikkea niinku itsestä. Et esimerkiksi siinä yleisurheilutreeneihin ensimmäisen kerran, niin mä oon pyöräillyt siinä yksin ja mennyt. Mä tulisin nyt niinku tänne.
Niin mä oon siitä valjastanut itselleni sellaisia ajatuksia, että jos esimerkiksi tapahtumaa, kun välillä miettii, että sehän on tosi epäreilua, että miksi ne on jo käynyt ja varsinkin omalla äidille, että miksi hänen niin kuin unelmat meni murskaksi ja näin, mutta sitten se hyvä, minkä mä oon sieltä ottanut, niin mä oon ajatellut, että ehkä tää on ollut se, mikä on just tehnyt musta kilpaurheilijan vaarallisen niinä hetkinä, kun se oikeasti on tarpeen, että pystyy tavallaan löytämään sen mielen vahvuuden, koska ne on ehkä jo ollut silloin lapsen niitä hetkiä, kun sun on pitänyt vaan jatkaa eteenpäin, vaikka sua kui harmittaa ja pelottaa ja itkettää ja et tiedä, mitä tulevaisuus tuo ja oot niin kuin aikuisten maailmassa jo 7-vuotiaana, niin mä oon sieltä yrittänyt ottaa sitä, että ehkä se on ollut semmoinen tarina, mikä on tehnyt musta just sen, mitä mä oon nyt tänään, että mä kilpaurheilen erittäin vaarallinen niin hetkin, kun oikeasti ratkotaan mestaruuksia ja on niin kuin tosi kyseessä. Että jotenkin noistakin niin kuin ajatellut, että pitää etsiä se positiivinen, eikä vaan jäädä siihen, että jotenkin surkuttelee sitä, että mitä on tapahtunut joskus. No toi on just sitä, miten sä oot lapsena elänyt, miten sun on opetettu ja miten sä oot kokenut, joutunut käsittelemään koko sun elämässä aikana. Mä itse asiassa, mut tuli kirja tuossa, elämänkertakirja tuossa toukokuussa pihalle, niin mä sieltä pystyy lukemaan kaikkea, mitä on käynyt läpi ja mulla on aika värikäs lapsuus ja nuoruus ollut ja mulla just äiti jäi auto alle duunimatkalla ja mä olin tosi pieni silloin, että mä olin, oliks mä tokalla vai 3. Mutta se oli hauska tilanne, tai siis ei ollut hauska tilanne, kun siis mun mummo, kenestä on aina sanottu, että se on noita, niin se soitti edellisenä iltana, että onko niinku kaikki hyvin meillä. Että se näki unen, missä mä juoksen niinku semmoista hiekkatietä ja itken. Ja sit mutsi oli, että mun äiti oli puhelimessa, että no on, että ei ole kyllä mitään semmoista sattunut. Ei ole mitään semmoista sattunut, että kaikki on ihan hyvin täällä. Ja sit se oli, että joo, kun hän huolestui vaan, että se oli niin todentuntuinen uni. Ja sit seuraavana aamuna mun äiti lähti töihin ja auto ajoi sen yli. Ja se oli aika silleen, mutta se oli pitkään sairaalassa ja meinasi henki lähteä ja selkä murtui monesta kohtaa ja tälleen, mutta sitten kun meille soitettiin aamulla niin mä vastasin puhelimeen silloin, kun poliisit soitti meille ja sitten kysyi, että onko sun isä kotona ja mä annoin faijalle puhelimeen ja sitten faija puhui puhelimeen ja hänelle kerrottiin, että mitä oli tapahtunut ja äiti on viety sairaalaan, niin sitten isä oli sanonut, että meillä asui niinku sitten taas mun toinen mummo ja vaari asui sit siinä niinku aika lähellä, niin isä sitten sanoi, että juoksen niinku kertomaan niille. Niin sit mä juoksin semmoista hiekkatietä pitkin. Niin, joo, mä muistan sen vieläkin, että kun mä juoksin ja porasin se koko matka ja menin kertomaan niille, että tälle on tapahtunut ja sitten se tajuttiin myöhemmin, että jumalauta, että tää niinku, tämän takia se mummo soitti niinku edellisenä iltana ja kysyi, että tää oli niinku se tapahtuma. Mut sitten just toi, että meillähän niinku meni sit kaikki aika vihkoa siinä, että se elettiin just sitä 90-luvun lama-aikaa ja äiti joutui jäämään töistä pois ja vakuutusyhtiötkin niinku koitti pestä käsinsä siinä ja sitten niinku lopputulot ja muut ja sitten meille mutsi ja faija rakensi just talokin silloin samaan aikaan. Ja hauska kun mä kuuntelisin omaa lapsuutta. Joo, niin sitten mä muistan niitä tilanteita, kun ihan siis vaahtosammuttimen kokoisena junnuna, kun tuo vesilaitos laittaa vedet poikki, kun mutsi tai faija ei pysty maksamaan laskua, kun äiti ei käy töissä, kun se on edelleen siellä sairaalassa, niin sitten käydään veljen kanssa vääntämässä vedet päälle itse siitä jostain läheisestä kaivosta taloon. Ja niin tommosia, noi on just niitä, että mitä sä joudut käsittelemään, pettymyksiä ja erilaisia stressiä tuottavia tilanteita niin kuin silloin lapsesta lähtien, niin sit sä opit käsittelemään niitä vanhemmalla iällä ja sitten kaikki noita pelkotiloja ja kaikki muita, niin sä oot tavallaan kokenut niitä jo aikaisemmin, niin sä osaat käsitellä niitä paremmin. Mä en niinku ite muista sitä, tai mä muistan kyllä se hetken, kun se tapahtui. Mä olin siis itse siinä kyydissä, kun mä etsin hirvikolari. Mutta silloin sitä ei varmaan tajunnut, koska mä muistan vaan sen, että joku mies pysähtyi siihen tien viereen, oli talvi, muistaakseni helmikuu vuonna 2000.
Ja sitten meitä oli 3 lasta ja hän otti meidät siinä takapenkillä. Muistan, että me vaan tällä katsottiin, että mitä tapahtui. Ja Mediheli tulee ja hakee äidin. Mutta mä muistan, että siis musta tuntuu, että kukaan meistä ei itkenyt. Ja muistan, että mun isä on sanonut, että se oli hänellä itse asiassa se pelottavin hetki, kun me oltiin siellä ojassa. Hän katsoo viereen ja näkee, mitä äidillä on käynyt. Ja sitten kun ei kuulu takapenkiltä, ei pihahdustakaan. Mä muistan, että hän sanoi, että silloin hän silloin pelotti oikeasti katsoa siinä taakse, mutta siellä me ollaan, meillä lapsille ei tapahtunut mitään, mutta varmaan niin jossain shokissa. Joo. Ja mullahan jäi sitten tosta, siis just kun puhuttiin paniikkikohtauksistakin, mähän en jostain syystä halunnut, mä oon ollut tosi outo lapsi, mutta mä en halunnut käydä psykologilla, olisi pitänyt, koska mä kärsin sit aika pitkään sen jälkeen, kun tietenkin näki sit äitiä paljon sairaalassa ja sitten kun hänellä oli se aivovamma, niin oli paljon myös leikkauksia ja näki kun hän oksensi. Mä luulen, että tämä jotenkin liittyy siihen, koska mulla tuli ihan sairaaloinen oksentamisen pelko. Joo. Ja aina kun menin siinä sairaalaan, niin mulla saattoi tulla semmoinen, että mä aloin itkeä, että mun on pakko lähteä pois. Ja sitten se näkyi vielä ihan siis aikuisuuteen. Sanotaan, että mä oon ehkä sit kun mä itse tajusin joskus ehkä 26-vuotiaana, että tää on paniikkikohtaus, mistä mä kärsin. Et voi olla tässäkin tilanteessa, kun me jutellaan ja kun on tämmöinen tilanne, että mä en ole kotona ja nyt tehdään jotain, niin mulla saattoi tulla tässä semmoinen hetki, että mä olisin sä et välttämättä, tai ehkä sä osaat katsoa sitä, mutta moni ei sitä huomaa, että mä saattaisin, jalka saattaisi väpättää täällä, ja mä vähän tälleen koko ajan tekisin, kun mulla tuli koko ajan semmoinen painostava olo, että mä en päästä täältä pois, ja sitten mulla alkaa tulla se olo, että nyt mä oksennan, mä en ikin oksentanut, mutta sitten että se oli ihan sitä, että mä nieleskelen ja mietin, että mä oksennan, ja sitten tässä keskustelun aikanakin mä en olisi pystynyt keskittyä mihinkään muuhun kuin siihen ajatukseen, että oksennaks mä vai en. Ja se on tosi mielenkiintoista kanssa, että sitä tutkittiin mulla siis lapsen keliakiaan, mä muistan, koska mä lähdin koulustakin välillä pois, koska mä aloin itkeä, että mä oksennan, mutta sitten aina kun mä pääsin kotiin, niin se helpotti. Mutta on myös ollut paljon sellaisia hetkiä, että mä muistan, että meidän isä on pitänyt mun hiuksista kiinni, kun mä olin vielä kotonakin ihan paniikista, mä oksennan. Me ollaan siitä, että kaikki luulee totta kai, että mä oksennan, koska mä sanoin, että mä oksennan. Mutta mä luulen, että onko sit siihen aikaan vielä edes mietitty niin paljon noita mielen asioita, koska sitten se toipuminen alkoi vasta aikuisiällä, kun mä itse sanoin urheilupsykologille, että mä luulen, että mulla on paniikkihäiriö. Ja sitten me alettiin käsittelemään sitä. Ja mulla itse asiassa tosi korjaava kokemus on ollut hypnoosi. Ja mä uskon, että tästä itse asiassa lähti se viimeinen paranemisen vaihe. Mä olin hypnoosissa. Ja sitten mut pyydettiin menemään siihen tilanteeseen, kun mä muistan lapsuudessa, että mulla on ollut tämmöinen olo. Ja sitten mun piti miettiä, että mitä se pieni Norlotta olisi siinä hetkessä tarvinnut. Ja sitten mä menin siihen tilanteeseen ja halasin sitä 8-9-vuotiaasta itseäni ja sanoin, että kaikki on hyvin, että sä oot turvassa. Ja siitä varmaan kun tajusin, että okei, että se on ollut vaan varmaan sellainen turvattomuuden tunne, mitä se lapsi on silloin kokenut. Ja sitten mä oon reagoinut siihen näin. Ja jotenkin sen tajuaminen ja sen kokeminen oli mulle jotenkin niin korjaava hetki, että musta tuntuu, että sen jälkeen sitten se pikkuhiljaa on lähtenyt hälveneen, että kun sä oot ymmärtänyt ehkä, että mikä se asia on. Ja nyt mä en ole sit varmaan enää. Mä muistan, että Dohas 2019 meillä oli MM-kisat ja siellä starttiviivalla välierissä. Muistan, kun mä jännitti ja silloin mulla tuli vielä se olo, että nyt mä joudun taistelemaan myös sitä paniikkikohtausta vastaan. Se on viimeisin kerta nyt, kun mä muistan enää. Mutta sanotaan, että ei ole ehkä 4-5 vuoteen sitten enää tuntunut sitä. Mutta kuitenkin aika pitkällä aikuisuuteen sai mennä ennen kuin pystyi tavallaan toteamaan se ja löytyi se syy ja pystyi itse käsittelemään ja ymmärtämään sen, että mistä se johtuu ja mitä se tarkoittaa. Sitten kun mulla oli norovirus tuossa pari vuotta sitten ja se oli tosi paha, niin mä taisin, että en mä kyllä oksentamista pelkää, kun silloin mä odotti sitten, että saa puhdistettua kroppaa. Ja se oli mulla myös hyvin korjaava hetki, vaikka se oli ihan kamala tauti, mutta silloin tuli se viimeinen tajuminen, että okei, niin, ei se tää oksentaminen. Niin, että kyllä se elämä jatkuu tästäkin huolimatta. Kyllä. Mä oon sitä mieltä, että kaikki mitä me ollaan koettu elämän aikana ja niin tietyllä tavalla vahvistaa meitä.
Ja sitten kun ihmisellä on semmoinen käsitys, että sit kun me käydään puhumassa ja käsittelee niitä asioita, kun itsekin on joutunut juttelee erinäköisten ammattilaisten kanssa, tietysti tuo erikoisjoukko duunin myötä ja aina kun ollaan tultu operaatiosta, niin se paluu operaatiosta on ollut tosi vaikea, kun sä elät semmoisessa niin kuin vihas- ja aggressiossa ja niin pitkään ja sä teet sitä 24/7 siinä niin kuin esimerkiksi 4 kuukautta putkeen. Ja sitten kun sä palaat tänne arkeen, niin sitten se niin kuin viha ja aggression niin kuin purkaminen, se vie tosi paljon aikaa ja sitten sä oot niin poissa oleva ja sitten se, että vaikka sä oot niin kuin perheen parissa täällä ja sun pitäisi olla kaikki hyviä, kaikki on niin kuin rauhallista ja sun pitäisi saada purettua ajatuksia, niin silti sulla on semmoinen fiilis, että sä haluat sinne takaisin, kun sulla on niin kuin kavereet on siellä ja sulla on semmoinen fiilis, että sulla on jäänyt niin kuin työt tekemättä tai ne on jäänyt kesken jotenkin, vaikka niin kuin ne työt ei lopu ikinä maailmasta. Niin silti niin kaikki noita, kun on joutunut käsittelemään ja niitä tapahtumia niin kuin niiden jälkeen joku ammattilaisten kanssa, niin itselle on niin kuin tullut sit selkeäksi se, että kaikki mitä sulla on niin kuin tapahtunut, mitä sä oot käsitellyt, niin sä et koskaan pääse niistä eroon. Sä opit elää niiden asioiden kanssa, kun sä puhut ja käsittelet niitä asioita. Että susta tulee niin kuin tavallaan vahvempi, mitä enemmän sä koet ja näet, mutta sitten tavallaan sä myös herkistät ittees niille uusille. Et sit kun mä menin pelastuslaitokselle ja mä ajattelin, että on tässä koettu ja nähty sen verran paljon jo, että ei tää paljon hetkauta, mutta sitten mä huomasin, että mä reagoin tosi vahvasti niin kuin tietynlaisia tapahtumia, esimerkiksi lapsiin kohdistuvia onnettomuuksia ja muita, niin mä reagoin paljon vahvemmin kuin kaikki muut palomiehet, ketä on vaan ollut siinä palomiesduunissa. Niin sit mä en pystynyt käsittelemään ja mulle tuli tietyissä tilanteissa just mä huomasin, että mulle tulee niitä fiiliksiä sieltä niin kuin operaatioajoilta, niitä tietynlaisia PTSD-oireita alkaa tulee sieltä, että se, niin kuin, esimerkiksi just se, että kun on helppo käsitellä vihalla tiettyjä tunteita, niin tämmöinen joku lapsen hukkumiskeissikin, mikä ei johtunut siitä lapsesta, niin sitten mä huomasin, että mulla tulee niin kova semmoinen viha, että mun teki mieli, kun siinä oli semmoinen, että siitä lapsi oli jätetty huomioimatta ja vanhemmat oli päihteiden vaikutuksen alla ollut siellä rannalla ja sen takia se lapsi oli ajautunut uimataidottomaan sinne veteen. Sitten mä huomasin, että nyt mun nousee kierrokset niin paljon, että mun on parempi mennä tuonne paloautoon, muuten mä hukutan noin vanhemmat. Mä en pysty jopa sanoa siellä esipiellekin, että nyt mun on pakko mennä riisuun nämä kamat pois. Mä olin pelastussukeltaja kanssa silloin, niin mun on pakko mennä riisuun nämä kamat. Mä en tuu tuolta autosta pois. Joo, mutta se huomasi sitten kaikki muut niinku palomiehet, että on niinku keikka muiden joukossa. Sitten itse on niinku kiehuu siellä autossa, että mä en pysty käsittelemään tätä. Niin no just se tavallaan niinku susta tulee vahvempi, mutta sitten sä herkistät myös ittees paljon kaikilla noilla kokemuksilla, mutta se on aina semmosia, että sä joudut menemään sinne oman pään sisään ja käsittelemään asioita ja sitten susta tulee aina vahvempi, kun sä koettelet sitä sun resilienssikykyä. Mielenkiintoista, että saatit tonkin puheeksi, koska muista silloin nuoruudessa mä pidin itteni semmoisen ihmisen, että mä en ikin itke. Että mä olin varmaan tietoisesti sit jotenkin lähtenyt siihen, että mä en muista, että mä olisin edes itkenyt siis mun niin lapsuuden kokemusta kauheasti. Ja mä ajattelin, että se on jotenkin vahvuutta, että mä oon niin tunteistani kylmä ihminen. Joo. Ja sitten mitä tässä kaikki on tapahtunut matkan varrella, nyt mä oon välillä miettinyt sitä, että miksi mä oon tällainen itkupilli. Että nykyään musta tuntuu, että mä oon niin herkkä. Siis, että mä joutunut muuttaa käsitystäni itsestäni ihan totaalisesti. Mä en tiedä, onko se vaan ihmisen kasvamista yleisesti, mutta mä oon huomannut siitä ajatuksesta, että mä oikein olin ylpeä siitä, että mä oon vähän sellainen kylmä, että mikä ei kauheasti vaikuttaisi muuhun verrattuna, että nyt mä tuun tähän hetkeen. Ja musta tuntunut tässä jo keskusteluaikaan pari kertaa, että on pitänyt pidätellä sitä, että ei ala itkeä, kun juttelee jostain herkästä aiheesta. Niin se on ollut tosi, mä oon välillä miettinyt, että mistä se johtuu, mutta en mä tiedä, voiko se sitten olla tollaista, että sit jotenkin, että vaikka vahvistuu, niin sitten samaan aikaan tietyt kokemukset just sit herkistää, niin kuin sä sanoit. Joo, kyllä se varmasti on, koska mulla on ihan samanlaiset kokemukset nyt niin kuin just erikoisjoukkouralla ja parikymppisenä junnuna, niin oli helppo lakasta kaikki niin kuin maton alle. Että kyllä mä tästä niin kuin menee vaan eteenpäin. Ja just mäkin hukutin niin kuin paljon asioita, just esimerkiksi niin kuin rakentanut taloa, niin hukuttiin. Mä tulin yhdeltä reissulta, Afganistanin reissulta, niin tulin takaisin just
rakennustyömaalle ja tulin syyskuussa pois ja meidän piti muuttaa jouluksi uuteen kotiin ja mä hukutin sinne kaikki. Ja sitten käynyt edes käsittelemässä kunnolla niitä asioita ja nyt sitten kun kirjoitti kirjaprojekti kesti se yli vuoden, niin sitten aina huomasi hyvin niin kun ne tapahtumat, kun niihin meni takaisin, niin sitten poraa kuin pieni lapsi siellä kirjailijan kanssa siellä niin toisen. Sitten sä huomaat, että mä en käsitellyt tätä asiaa ollenkaan. Sitten kirjailija on vähän vaivattunut siellä pöydän toisen puolella, mitä nyt tapahtuu, kun sä yrität kertoa sitä asiaa. Ja sitten kun sä porat kuin pieni lapsi siellä, niin sitten se on Mutta sitten se oli hyvä, kun itse huomasin, että näitä ei ole selkeästi käsitellyt, niin sitten sä pystyt niinku hakemaan jeesiä. Sitten mä menin kanssa puolustusvoimien psykologian laitoksen ovi raapii uudestaan, että saisiko täältä vielä vähän jeesiä 10 vuoden jälkeen. Että niin ja muista itkeminen auttaa aina. Mä oon huomannut sen, kun ennen mä ehkä ajattelin, että jos ihminen on herkkä ja itkee ja valittaa, että se on jotenkin heikko ihminen, mutta nyt mä ajattelen ihan päinvastoin, koska nyt aina kun joku kysyy vaikka multa, että miten sä käsittelet noita isoja elämänmuutoksia, epäonnistumisia, pettymyksiä, mä sanon, että mä itken. Mä itken ja puhun. Mä niin pystyn puhumaan niistä ihan kaikille. Mä itken joka toinen päivä. Siis koko ajan, kun mä haluan, että se puhdistaa. Mutta jotenkin aiemmin mä ajattelin, että se on mielen heikkoa, jos sä näytät tunteita ja itket. Että kova ihminen on semmoinen, joka jatkaa ja jaksaa, tapahtuu mitä vaan. Ja ei ainakaan näytä sitä muille, että sattuu. Mutta nyt mä oon muuttanut täysin mun mielipiteeni. Joo, ei se missään nimessä ole sitä. Että se just erikoisjoukkosotilaisetkin tai myös tuo sarja on luonut semmoisen mielikuvan, että ihmiset ajattelee, että sotilas tai ne kello niinku, että semmoinen juro, kasvoton, kylmä olisi niinku jotenkin, että se on niinku erikoisjoukkosotilaan pitää olla semmoinen, niin päinvastoin siellä on kyllä semmoisia taiteilijoita siellä yksikössä, että ei missään nimessä ole. Ja se on niinku ehkä semmoinen jopa niinku, mikä karsii ihmisiä, että jos sä meet sellaisella asenteella erikoisjoukkojen pääsykokeeseen, että nyt mä näytän, että mä oon sotilas. Niin, että mä oon tämmönen, se, että sä oot oikeasti niinku positiivinen ja iloinen ja pystyt käsittelemään tunteita ja oot niinku normaali oma itsesi, niin se on ehkä niinku semmoinen, mitä sun pitäisi enemmänkin näyttää kuin se, että sä yrität esittää jotain Arnold Schwarzenegger-tyylistä sotilasta siellä niinku pääsykokeessa, niin enemmän siellä katsotaan, että sä oot hullu. Että. Niin, ja sit sä niinku hajoat siinä varmaan kova paikka tulles, jos sulla on vaikka rooli päällä. Niin, nimenomaan. No toi on silti mielenkiintoista, koska ehkä sitä jotenkin itsekin ajattelin, että sit ei saisi olla niin. Niin, ja sit kun sit luodaan semmoista tavallaan semmoista brändimielikuvaa nyt myös tuon erikoisjoukosta sarjasta ja meistä kouluttajista, että me ollaan semmoisia niinku naamanäkkäriä. Kun se on vaan niinku se tietty vaihe. Muutenhan me ollaan niinku ihan omia itseämme ja pääsääntöisesti niinku ehkä jopa hölmömpiä tai positiivisempia kuin yleensä. niinku, kyllä meilläkin niinku kuitenkin positiivisuuden kautta tehtiin siellä duunia, ettei se ole semmoista, että se jopa väli kevensi tunnelmaa tiukoissa paikoissa se, että joku kaveri tulee ja puristaa perseestä. Tuo on nyt tosi tiukka paikka, niin sitten tulee semmoinen pieni hymy, että jes, että tässä onkin kaikki ihan hyvin. Toi on hauska, kun puhuit tuosta erikoisjoukkobrändistä, kun mehän aina siis puhutaan tästä kotona, koska meillä on aina kun me katsotaan erikoisjoukkoja, niin meidän keskustelu menee siihen, että mä oon siellä, no sit kun mä oon tuolla. Mutta sit mulla on ollut samaan aikaan myös se, että mä sanoin välillä, että no, jos mä olisin tossa tilanteessa, mä alkais naurattaa, niin mulla olisi kuulemma auktoriteettiongelma, jos mä alkaa naurattaa. Naurattaako siellä ikin siellä? No kyllä mä sanoin, että toi on niinku semmoinen ajatus, mikä ihmisillä on ennen kuin ne tulee sinne, että mulla ei pysy pokka. Mutta sitten se on kyllä se tilanne on niin epämiellyttävä. Ja sitten kyllä me luodaan siitä semmoinen, että me vedetään se matto jalkojen alta aika nopeasti siinä, niin sitten se on niinku, ei siellä kyllä tuu. Niin, näin mäkin ymmärsin, että Noora, että nyt et mene sinne ja katsotaan siitä. Joo, kyllä. Mutta toi on yleinen käsitys siitä. Ne tilanteet tällä, kun sä katsot niitä ulkopuolelta, niin sit sillä kun ajattelet, kun sitä kuvataan sitä ohjelmaa ja tällä, mutta kyllä se sitten varmaan siinä, kun sä oot niin väsynyt siinä niin
kun susta on jo kaikki mehut irti ja näin. Et vaikka sä tiedät että se on tavallaan showta, niin se varmaan unohtuu siinä aika äkkiä. Kyllä se unohtuu ja se niin kuin kamerat unohtuu meiltäkin ja kyllä se niin kuin vie nopeammin varmasti niiltä, ketä siihen ottaa osaa. Ja sitten vaikka ei olekaan väsynyt, niin ne ihan ensimmäiset tehtävät, niilläkin on niin kuin tarkoitus, että me vedetään se matto mahdollisimman nopeasti jalkoja alta. Että se ei mene siihen kikatteluun ja nauraskeluun, vaan ne ihmiset tajuu, mihin ne on tullut. Niin sitten se, niin kuin, se karsiutuu aika nopeasti. Eli mut täytyisi ottaa sinne ja laittaa ruotuun. Mä oon samaa mieltä. Katsotaan. Joo.